Tiesitkö, että Suomesta pääsee kätevästi aina Puolaan asti bussilla? Tässä tapauksessa meidän reissumme alkaa Helsingin länsisatamasta ja me matkustamme Riikaan ja Tallinkin. Laivalla sitten ylitetään Suomenlahti ja laivassahan on aikaa vaikka shoppailla ja tässä tapauksessa me myös söimme laivassa. Ja ruoka oli ihan maittavaa tällä kertaa. Ja hintaa esimerkiksi tuolle pita-annokselle tuli noin 22 €. Ja nyt saavummekin jo ihan parin tunnin seilauksen jälkeen Tallinnan satamaan. No, bucato por noita, deve escapar as coisas, né? Ok. Niin nyt vaihdetaan sitten bussiin seuraavaksi. Matka jatkuu vielä muutaman tunnin. No niin, ollaan päästy liikkeelle täältä Tallinnasta. Matka jatkuu Tallinnan satamasta. Hypättiin Flixbussiin. Tässä on semmonen 4,5 tunnin bussimatka vielä edessä. Ilmeisesti yhdellä stopilla mennään. Bussi on täynnä. Tässähän saa kätevästi samalla tämmösen Tallinnan kiertoajelun, ettei ole kyllä bussissa ennen tainnut ollakaan Tallinnassa. Tämähän on hieno kaupunki. Vanhaan Tallinnaan ei taida tällä reissulla mennä. Nyt saavutaan Pärnuun. Komia auringonlasku. Pärnussa oli niin lyhyt pysähdys, ettei kerinyt vessassa edes käymään. Tuossa bussissakin olisi vessa kyllä, mutta en ole vielä tarvinnut sitä käyttää. Nyt ollaan reilu 2 tuntia, melkein 3 tuntia tultu. Reilu 2 tuntia jäljellä. Tämmönen Rososen kaupunki.
alaspäin. No niin, olemme saapuneet ehjänä perille Riikaan ja aamu 6 jälkeen ollaan Somerolta lähdetty ja kello on nyt semmonen 23.45 eli ihan koko päivä reissattu ja Helsingistä laiva lähti 16.30 eli tää Helsingistä tänne Riikaan kesti noin 8 tuntia ja hyvin meni matka ihan mukavasti ja alkuun ehkä peloteltiin noista hurjista ohituksista. Muutamia rekkoja tuossa ohiteltiin. Yksi oli aika semmonen läheltä piti tilanne, mutta valoilla pelaten ei siinäkään sen kummempaa riskiä sit ollut. Että näin. Hinta oli ehkä noin 50 sisältäen Tallinkin lauttamaksun, joten ei paha, et suosittelen Flixbusia kyllä.